Naiset ja herrat, tämä on maailman maukkain mainosshow. Ässä hässäkkä! Kilpailijoiden tehtävänä on pysyä makusillalla ja olla putoamatta karmeaan liemeen. He yrittävät yhdistää 2 makua yhdeksi uudeksi mauksi. Jos he epäonnistuvat, blumsis, heiltä jää saamatta makea palkinto, joka vielä on salaisuus. Arvotaan tämänkertaiset maut. Hässäkkä, pistä namusellit pyörimään! Ensimmäinen erä. First roll. La prima ratta. Ja tämänkertaiset onnelliset yhdistyjämme ovat Greippi ja Lagritsi! Nyt alkoi hässäkkä! Voi ei, hässäkkä ei yllätysten laatikkoa! Joutuvatko kilpailijat karmeaan liemeen? Laatikosta lentää jos jonkinnäköistä tavaraa, mutta kilpailijat yrittävät yhdistyä vaikka ihmeen kaupalle. Oi, he horjuvat! Putoavatko he liemeen? Oi, Jabudi. Taitaa Greippiä selvästi harmittaa ja hässäkkä teki viimeisen temppunsa. Molemmat kilpailijat ovat liemessä. Ja tällä kertaa Greipitsi ei syntynyt. Miltä nyt tuntuu? Ensinnäkin voisin sanoa muutaman sana siitä, että on aika mahdotonta saada näitä pukuja yhteen. Tuotantoyhtiö on hommannut mulle liian pienen kypärän. Tää on ihan... Käy Supin netissä katsomassa, mitä veden alla tapahtuu. Ensi kerralla lisää uitettuja karkkimakuja. Ässä hässäkkää!